Arvoisa puhemies! Sinänsä on positiivinen asia, että tällaisia poikkeusjärjestelyjä ja etäkokousjärjestelyjä voidaan soveltaa ja niitä kehitetään tähän epidemiatilanteeseen ja kenties tuleviinkin epidemiatilanteisiin, koska voi olla, että ei tämä korona ainutkertaiseksi jää. Mutta haluaisin kiinnittää huomiota tässä asiassa jo aiemmin tämän istunnon aikana esille tulleeseen kysymykseen siitä, että näiden poikkeusolojen varjolla yritetään viedä läpi asioita, jotka normaalisti päätyisivät hyvinkin laajaan julkiseen keskusteluun. Hallitus joutuisi vastaamaan niistä julkisuuden edessä, äänestäjien edessä, ja nyt ne pystytään ikään kuin piilottamaan poikkeusoloissa näiden etäkäsittelyiden ja poikkeusjärjestelyiden taakse. Eli tämä näkökohta pitää huomioida ehdottomasti minkä tahansa poikkeusjärjestelyn soveltamisessa, että poikkeusjärjestelyt on tarkoitettu poikkeusasioiden käsittelyyn. Sellaisten asioiden, mitkä ovat välttämättömiä koronatilanteen ratkaisemiseksi tai joista seuraa Suomelle jokin kansainvälinen sanktio EU:n suunnalta, ellei niihin reagoida. Kaikki muut poliittiset hankkeet, kiistanalaiset kysymykset ja vastaavat, niitä ei missään tapauksessa tule pystyä edistämään poikkeusolojen varjolla tai niihin rakennettujen järjestelyjen kautta. Arvoisa herra puhemies! Aivan totta, että tässä on tärkeä puhemiesneuvoston ehdotus ja tätä täytyy edistää nimenomaan niitä tilanteita varten, joissa halutaan turvata meidän toiminta täällä. Mutta myös oppositiosta esitetty kritiikki on mielestäni aivan perustavaa laatua oleva. Jos mietitään, että täällä moni on viitannut siihen, että halutaan säilyttää eduskunnan toimintakyky ja turvata se kaikissa oloissa. Mutta sitten voimme miettiä, että miten pitkälle kysymys on kuitenkin siitä, että haluamme turvata hallituksen toimintakyvyn kaikissa oloissa. Se, että sanotaan, että valiokunta lopulta sitten päättää, niin se on tietysti pikkuisen sievistelyä. Se on samanlaista sievistelyä kuin hallituksesta kuultu, että eduskuntahan sen päättää. Kun me kaikki tiedämme, että valiokunnissa ja eduskunnassa hallituksella on enemmistö. Ja sikäli, mikäli siellä joudutaan esimerkiksi valiokunnissa tällaista asioista päättämään ja mennään äänestykseen, niin on aivan selvää, mikä se lopputulos on silloin, kun on oppositio-hallitus-erosta kysymys. Jos mietitään sitten tätä korona-aikaa eduskunnassa, niin haluaisin kysyä, että mistä hallitus on joutunut erityisesti luopumaan? Mitä ovat ne käytännön asiat, mistä te olette joutuneet koronatoimien takia täällä eduskunnassa esimerkiksi luopumaan? Kun katsotaan, mistä oppositio on joutunut luopumaan, niin esimerkiksi meidän viikoittainen tärkein hetki on kyselytunti, kun meitä saa olla täällä ainoastaan tietty määrä. Ryhmät joutuvat miettimään, että ketkä sinne saavat mennä kysymään, kenen vuoro olisi, lasketaan puheenvuoroja, lasketaan osallistumisia kyselytunneille. Ja se on nimenomaan sitä varten se kyselytunti, että oppositio saa esittää kysymyksiä hallitukselle. Tämä ei kosketa esimerkiksi teitä yhtä paljon. Hallitusohjelma näyttää mielestäni etenevän kuin juna. Kaikki hallituksen suurhankkeet ovat etenemässä. Sellaiset suurhankkeetkin on saatu maaliin, joista esimerkiksi opposition mielestä olisi pitänyt korona-aikana erityisesti luopua kustannussyistä tai jostakin muusta syystä. Sikäli voisin sanoa, että oppositio korona-aikaan erityisesti joustaa. No, viime keväänä oli myös sellainen suositus voimassa, että valiokunnissa käsiteltäisiin ainoastaan koronaan liittyviä hankkeita tai kiireellisiä. No, miten kävi? Ainakin oma valiokuntani käsitteli myös muita, koska tämäkin on lopulta määritelmäkysymys, jonka hallituspuolueet päättävät. Voisin luetella vaikka sellaisia esityksiä, jotka vietiin omassa valiokunnassani maaliin, jotka eivät olleet kiireellisiä, eivätkä liittyneet koronatoimiin. No, se, mikä tässä puhemiesneuvoston ehdotuksessa kannattaa vielä huomioida, niin siellä löytyy ajatus siitä, että nämä virallisissa etäkokouksissa käsiteltävät asiat, päätettävät asiat, niin niiden pitäisi myös olla riidattomia. Eli tämähän tarkoittaa sitä, että siellä ei pitäisi mennä äänestykseen. Siellä voitaisiin käsitellä sellaisia asioita loppuun asti, jotka ovat riidattomia. Tämä on ehkä täällä unohtunut. Arvoisa herra puhemies, vaikka en nyt ihan edustaa Kiljusen kanssa siinä mielessä samaa mieltä, että me oltaisiin täällä loputtomasti tällä samanlaisella systeemillä, koska tekniikka kehittyy ja virtuaalimaailmat tulee tulevaisuudessa kumoamaan sen, että meidän on pakko täällä olla, mutta tietysti sitä se on täällä tällä hetkellä ja tulee olemaan vielä tietysti todella kauankin.
mutta loputtomiin se ei varmasti ole. Ja edustaja Ovaska tuossa puhui, että täällä jarrutettaisiin jollain tavalla, mutta ei tässä nyt ole jarruttamisessa kyllä missään kyse, vaan kyllä tämä on nimenomaan siitä kiinni, että on tilanteita, joissa joku edustaja ei saa videoa auki ja ei pysty tunnistautumaan, niin ainakin meidän valiokunnassa oli puhetta siitä, että hänet sitten poistetaan siitä koko valiokunnan kokouksesta, koska ei voida olla varma, kuka siellä on. No tietysti edelleen kukaan ei voi pitää vahtia siitä, että onko se samassa huoneessa muita. Siinä on aika monta sellaista kysymystä, mitä olisi ratkottavaa, että voidaanko sillä pohjalla mennä. Ja sitten täytyy muistaa kuitenkin, että kun se tietty edustaja joko sen oman huonon nettiyhteyden takia tai jonkun muun vastaavan takia ei pääse siihen kokoukseen silloin tulemaan, niin se saattaa olla aika ratkaiseva edustaja siinä kokouksessa ja mahdollisesti myös ainoa sen ryhmän edustaja. Eli silloin tavalla se ei tule sen kyseisen ryhmän tai sen edustajan näkemystä ollenkaan siihen. Ja kyllä tämä haasteellinen tilanne mielestäni tulee monessa kohtaa olemaan, koska niitä ei voi sitten tässä esityksessä niin millään tavalla niin kuin vedota siihen, että tämä joudutaan tämä käsittely hoitamaan uudelleen, koska minä en päässyt sinne mukaan. Eli kyllä niin kuin aikaisemminkin tässä on puhetta ollut, että kyllä tämä melkein yksimielinen tarvisi tämä olla, että tällaiseen järjestelmään voitaisiin mennä niin, että demokratia oikeasti toteutuu. Kiitos.